Shake testaa. Pirkka tomaatti mozzarella Heatbot. No niin, morjesta morjesta. Mukava nähdä teitä taas, ja mä teitä näen, mut sä joudut kattelemaan mua. Joudut tai saat ihan mitä vaan. Mutta noin. Tän päivän testivideona meillä on Pirkka Heatbot. Ja tää on tämmönen kuin tomaatti mozzarella. Eli tämmönen niinku kuppipasta. Aikaisemminhan mulla oli semmonen kuppinuudeli, joka oli Maggin valmistava, ja se oli ihan hyvä. Katsotaan mitä tässä on. Vähän sekoitusta kaipaa. Tää on ollut nyt kuumassa ja en tiedä onko liian jäähtynyt, mutta no, maistellaan. Ei tätä makua tässä hirveesti oo. Tässä vähän reilummin tätä makuainetta tästä, että miltä se maistuu, tätä makukastiketta. Kastike se on, joo, kyllä. Ei tää kyllä hirveen häppöne oo. Siis voin ihan oikeesti sanoa, että en kyllä ostaisi enää ikinä tätä tuotetta. Ihan kamalan makusta. Ei niinku toimi. Ja on kyllä näitä tämmöisiä kuppipastoja, kuppinuudeleita, tehän ei nyt mitään gourmet-ruokaa ole, mutta kyllä niinku huonoimpaa ollaan niinku nyt tässä törmätä, taitaa olla varmaan halvimmastakin päästä mitä näitä on, mutta jos on oikeesti niin hirveän makusta, ettei sitä kehtaa edes syödä, niin ei se ole kyllä hyvä tuote siinä vaiheessa. Ei ole. Huhhuh. Siis mä ajattelin, että annaks mä tälle 2/5 arvosanaksi, mutta en voi antaa edes sitä. 1/5. Mennään sillä alimmalla arvosanalla. 1/5. Ihan järkyttävää. Siis ihan oikeesti. En. Tää oli halpa, mutta halpuus ei auta, jos on oikeesti hirveän makusta. Joo, ei, kiitos. Mutta eiköhän tää ollut tässä. Oikein mukavaa päivänjatkoa sulle. Pidä lippu korkealla ja muista, että sä oot upea ihminen. Moikka!